Ajattelin tänään ottaa teidät mukaan, kun mulla on vähän erilainen työpäivä ja sitten mä ajattelin nyt pitkästä aikaa kertoa vähän diettikuulumisia ja nyt on enää itse asiassa 7 viikkoa ekoihin kisoihin, että ei enää kauhean kauaa. Mutta nyt mä en vielä niistä hypöttele tässä kohtaa, koska mä oon menossa järkkäämään treenitapahtumaa. Mä oon tänään 7 aikoihin heräillyt. Tosi jännää, mä en ole aikaisemmin järjestänyt tällaista tapahtumaa, mutta Sannin kanssa sitten saatiin tossa keväällä tää idea. Alkukesästä. No, anyway. Nyt se viimein toteutuu. Mulla tulikin vähän kiire, koska mä haluaisin nukkua vähän pidempään ja mä ajattelin, että mä oon aamulla nopea, niin nyt mä syön ihan tällaisen tosi nopean aamupalan. Mulla on vaan omenaa ja sitten proteiinimousse. Mutta tää on ihan kiva, koska mulla on itellä tänään lepopäivä, niin mulla on vähän vähemmän ruokaa. Niin sit kun syö aamulla vähän, niin mä tiedän, että mä voin loppupäivästä syödä enemmän. Niin se on tosi kivaa. Sitten mä menen seuraavaksi Lauttasaareen ja napataan siitä Sanni ja Sannin auto, tai itse asiassa Sanni nappaa mut. Ja sit lähdetään mestoihin. Sanni löydetty. Meillä on tässä vielä viime hetken suunnitelmat. No okei, oikeesti me ollaan suunniteltu kaikki, mutta mietitään vaan, että kaikki on varmasti nyt kunnossa. Ja sitten ei muuta kuin laittaa paikka kuntoon. Jo. Koska me keksitään aina jotain uutta kivaa. Kattokaa. No okei, en mä pysty kyllä näyttämään näitä kasseja. Aurinko paistaa ja kasset on kyydissä. Toi kuulosti kyllä oudolta. Mä näytän noi kassit teille myöhemmin, koska siis meillä on oikeesti niin isot noi tuotekassit, että siellä on siis oikeesti kaikkea kivaa. En mä kestä oikeesti. Niin, mä oon niin innoissani. Jee! Siis oikeesti kattokaa mitä kaikkea meitä löytyy täältä. Sit meillä on täällä vielä kaikille osallistujille tämmöiset kunnon kassit. Nyt löytyy kaikkea. Haluat nopee kassin esittely. Urheilujuomaa, D-vitamiinia, proteiinia. 2 celsiusta, shakeri, aika naivilin hikipyyhe, patukoito lisää ja sitten aloe vera spray. Ja sit tää kassi. Mäkin haluaisin tommosen. Mä oltiinkin nopeita, koska tässä on vielä vajaa tunti aikaa, joku tyli 50-40 minaa. Mä ollaan täällä ihan valmiina jo. Yeah! Sitten ei puhuta muuta kuin treenaa. Okei, meidän pitää kyllä laittaa vielä ne laput tonne noihin liikelaput laitteisiin, niin jengi tietää mitä tekee. Mutta sit me ollaan ready ja sitten ei muuta kuin porukkaa sisään ja hikipintaan! Nyt on kuulkaas saatu porukka kasaan. Täällä Sanni starttailee lämpää ja sit sen jälkeen lähdetään vetää treeniä. Yes. Sitten jalat vähän lähekkäämmin toisiaan. Lähdetään rullaamaan ikamanikamalta kohti lattiaa. Niin pitkälle kun pääset ja sieltä hitaasti. Ja pystärissä vaan täysillä yhdessä. Käänne. Jokainen toista täysillä. Tosi hyvä. Yes. Täällä huuda vaan. Go! Miten täällä jengillä menee? Hyvin! Mäkin haluun reenaa! Yes. Näkyy to kaikki. Yes. Voit ottaa maata ja sit pystyssä. Nyt on kuulkaas treenitapahtumaa pidetty ja silleen vähän jännitti, koska me ei oltu aikaisemmin just järjestetty tämmösiä, että miten menee, mut oikeesti jengi viihty. Todellakin, ihan sikahauskaa. Jotenkin ihmiset oli tosi silleen iloisia ja vaikutti tyytyväisiltä ja oli jotenkin tosi kiva porukka muutenkin. Niin oli. Et kaikki oli ihan messissä. Jengi veti ihan törkeen kovaa. Älä, ihan hulluimmille. Jep. Ja me just mietittiin vähän, että pitäisikö alkaa pläänäämään niin jotain seuraavaa tapahtumaa. Ehkä. Tää oli oikeesti niin kivaa. Dietti aivot vielä niin kuin yllättävän hyvin toimi. Mä niin vähän silleen aikaa heräillä, mut sitten kun... Ei sullakaan niinku toi elämä tai elämänhallinta olevan yhtään sen enempää kunnossa. Yhden tämmösen kun nappas naamaa tossa aamulla, niin homma lähti rullaa. Sä löysit ystävän. Joo. En mä kestä. Ei, se ei halua moikata mua. Ystävä. Ystävä. Ei sitten. Nopee välipalo ja sitten mennään pitää vielä palaveria.
oikeesti nom. Onks hyvä? On. Meillä meni niin kivasti, että me alettiin suunnittelee jo toista treenitapahtumaa. Jei! Päivämäärä on tiedossa. Ja se on 26.8. Mulla on siitä 2 viikkoa kisoihin, niin voi olla, että ei välttämättä ihan aivotoiminta ole ihan niin hyvää. Mä voin olla sun aivot. Mutta sä voit olla mun aivot. Jep. Mä voin kannustaa ja tsemppaa. Mä tuun sinne vaan tsemppaiksi paikalle. Ei päästä ei liiku mitään. Ei. Jes, jes. Kuulostaa suunnitelmalta. Katsotaan. Tulkaa kattoa, miten Tiia pärjää. Mulla tuli ihan hirveä hedari tosta. Kun me oltiin ulkona ja tuli juotua aika huonosti vettä aamulla ja joi vaan kofeiiniä. Mutta nyt mä otin särkylääkettä äsken ja oon juonut varmaan oikeesti, siis mä oon juonut varmaan oikeesti kohta 2 litraa niin vettä tapahtuman jälkeen. Jep. Mitä sä teet vielä tänään? No mun piti mennä treenaa poseja salille, mutta kello on aika paljon. Kun mä mietin, että himas, mulla ei oo siis biksut mukana, niin himas mä voisin treenaa niitä sit silleen biksujen kaa. Pointti. Mä lähden kyykkäämään. Ihanaa. Tai siis se on oikeesti ihan kivaa, mutta tällä hetkellä mulla on semmoinen olo, että mä en kyllä jaksaisi kyllä. Joo, pitää kyllä vähän jotain syödä ja ehkä nukkuu päikkärit. Mä luin semmoisen, mä kerroin sulle tästä, mutta teille mä en vielä kertonut. Mm. Mulla tuli vastaan joku Ylen juttu, kun olihan se Yle. No anyway, mutta että jos nukkuu päikkäreitä, niin kun sulla ikääntyessä pienenee aivot, niin jos sä nukut päikkäreitä, niin ne pienenee hitaammin. Mä en tiedä, uskonko mä tohon, mutta... Mä voin kaivaa sulle sen jutun Ylen sivuilta. Siis periaatteessa tossa voi olla kyllä pointti. Ihan sama, päikkärit on silti aika kivoja. Niin, niin jo. Ja jos niillä on tollasia positiivisia niin terveysvaikutuksia, niin ei sitä vielä haittaa oo. Nyt mä tulin viimein himaan, kello on siis oikeesti kohta jo 4. Ihan ekana pakko saada ruokaa, koska siis mulla ei ikinä lounas venyt näin myöhään, mutta onneksi mä tein yksi päivän valmiiksi pastaa ja jauhelihaa, joten nyt vaan mikroon ja ruokaa. Jotenkin taas tähän aikaan alkaa väsyttää ihan sikana. Tekis mieli juoda kofeiiniä, mut sit mä en oikein tiedä, että viittiks mä juoda, kun nukuttaako yöllä ensinnäkin sitten. Ja sit myös se, että kun oli toi pieni hedari tossa äsken. Tää viikko on ollut ehdottomasti heittämällä kaikista raskain viikkoa nytten tästä kisadietistä. Tällä viikolla, vaikka on nukkunut ihan hyvin, musta on tuntunut, että just tälleen iltapäivällä tulee semmonen tosi kova väsymys ja se väsymys ei vaan lähde pois. Esimerkiksi yksi päivä, vaikka mä kävin illalla pitkän semmosen lenkin, niin te tiedätte, että yleensä kun sä lähet johonkin vaikka kävelylenkille, niin vaikka sua väsyttää, kun sä lähet sinne, niin sä piristyt siinä. Mut en piristynyt oikeesti yhtään, siis väsytti vaan ihan sairaasti koko lenkin ajan ja sit siellä vaan niinku käveli silleen, että koska halus saada askeleet täyteen. Sit myös nyt on huomannut ekaa kertaa, että oikeesti se alkaa vaikuttaa treenitehoihin, että jotkut sellaiset sarjapainot, mitkä on ennen tuntunut aika kevyiltä, niin sit tuntuu nytte ihan siis oikeesti ylitsepääsemättömän raskaalta. Mä odotan jo nyt sitä, että pääsee oikeesti treenaamaan kunnolla ja enää 2 kuukautta ekaan kisaan ja sit saa varmasti tosi hyvin motivaatioa ja silleen intoa kans sit siihen NFE:hen ja sit siihen menee enää vaan 1 kuukausi. Ja kuitenkin silleen saa olla onnellinen, että tähän asti niin kun dietti on mennyt tosi kivasti ja on ollut tosi helppoa. Ja nytkin mulla on silleen, että ei mulla niinku ruokamääriä ole esimerkiksi vähennetty. Että mulla lähdettiin aluksi tietyllä ruokamäärällä, sit yhdessä vaiheessa kun paino tippui aika nopeasti, niin sit sitä pikkasen nostettiin. Ja sit sen jälkeen palattiin tyylin kesäkuussa tähän samaan ruokamäärään, mistä aloitettiin ja mikä on nytte. Se vaan, että kun on energiavajeessa ja on ollut pitkään energiavajeessa, se alkaa kyllä tuntua kropassa. Ja sit mulla oli kans tossa yksi väli, no ennen meidän reissua, me oltiin viime viikolla reissussa. Sitä ennen, että paino ei oikein moneen viikkoon kauheasti liikkunut, mut sit nyt yhtäkkiä tällä viikolla, en oo siis tyyliin tehnyt mitään eri tavalla, mut paino on melkein joka päivä tullut alaspäin silleen, että mulla on melkein joka päivä ollut uusi alinpaino. Ei nyt siis mitään niinku ihan jäätäviä määriä, mut kuitenkin on tullut, mikä on tässä kohtaa diettiä silleen aika jännä, mut siis positiivista vaan. Ja jotenkin silleen jännä, että kulkee käsi kädessä. Että tää viikko on ollut ihan sairaan raskas niinku dietin osalta. Ja sit myös paino on tullut alaspäin. Onneksi se paino on tullut alaspäin, koska muuten se arvittaisi paljon enemmän, että on ollut raskasta. Mut sitten kun on tolleen jotain positiivista, että kunto etenee, niin
Se on ihan kiva. Mut nyt mä syön, koska mulla on ihan jäätävä nälkä. Sitten mun teki mieli jotain hyvää, niin mä tein kahvin kanssa itselleni kreikkalaista jogurttia, mansikkaa ja sitten hunajaa ja pikkasen granolaa. Nam. Nyt me lähdetään vielä ulkoilemaan mun kaverin kanssa ja sen koiran kanssa. Mä en tiedä yhtään, että onko tuolla edelleen näin lämmin, että sinne voi mennä tälleen, mutta toivottavasti on.